Tervetuloa mukaan. Tänään tartutaan aiheeseen, joka on, yhtä salaperäinen kuin kiehtovakin, ja joka on tavallaan kummittellut ihmiskunnan historiassa vuosituhansia. Puhutaan siis alkemiasta. Aivan. Se on sellainen aika jännä sekoitus muinaista filosofiaa ja yritystä ymmärtää materiaalia ennen kuin oli modernia tiedettä, ja sitten vielä syvää henkistä etsintää. Juuri näin. Ja tämän päivän pohdintojen tukena meillä on tosi laaja katsaus aiheeseen. Ikään kuin tiivistelmä siitä, mitä aiheesta yleisesti tiedetään, pohjautuen kattavaan Wikipedia-koosteeseen. Okei. Se vetää yhteen tietoa alkemian vaiheista, sen keskeisistä ideoista ja miten se vaikutti eri puolilla maailmaa. Kiinasta ja Intiasta aina sinne islamilaiseen kulttuuriin ja Eurooppaan asti. Mutta mikä se alkemia nyt oikeastaan oli? Useimmille tulee varmaan ekana mieleen se kuuluisa yritys muuttaa lyijyä kullaksi. Oliko se vaan sitä vai kenties paljon monimutkaisempaa? Tämän selvittäminen on tämän tarkastelun ytimessä. Lähdetään siis yhdessä purkamaan tätä vyhtiä sinulle auki. Joo, alkemia on kyllä vähän vaikea lokeroida yhteen ainoaan laatikkoon. Pohjimmiltaan siinä oli kyse pyrkimyksestä ymmärtää aineen luonnetta ja sen muutoksia. Niin. Pyrkimys tavallaan jalostaa tai täydellistää materiaaleja. Mutta se ei ollut mikään yksi yhtenäinen oppi, vaan tosi monimuotoinen perinne, joka eli ja muuttui aikojen saatossa. Aivan. Se kullan valmistus, se krysopoija, oli toki yksi yleinen tavoite. Ajatus siitä, että vähemmän arvokkaita metalleja voisi muuttaa kullaksi. Se kaikkein tunnetoin juttu varmaan. Joo, mutta siihen liittyy usein myös muita, yhtä mahtiponttisia päämääriä. Esimerkiksi se kuolemattomuuden antava eliksiiri. Kyllä, tai se lääke ihan kaikkiin sairauksiin, se panakeija. Juuri se. Ja ehkä kaikkein syvällisimpinä tavoitteena oli ihmisen itsensä, siis kehon ja sielun täydellistyminen. Tätä prosessia alkemistit kutsuivat nimellä magnum opus. Se suuri työ. Juuri se suuri työ. Ja se legendaarinen viisasten kivi, sehän yhdistettiin usein näihin kaikkiin tavoitteisiin. Sen avulla saattoi tehdä kultaa, saavuttaa kuolemattomuuden tai parantaa kehon ja mielen. Aika monikäyttöinen kivi siis. Todellakin. Yksi asia, joka usein hämmentää alkemiassa, on tämä jako ulkoiseen ja sisäiseen puoleen. Puhutaan eksoteerisesta alkemiasta, eli niistä käytännön kokeista, kemian esiasteesta, lääkkeiden valmistuksesta, ja sitten esoteerisesta, sitä henkisestä, symbolisesta puolesta. Mutta onko tämä jako kuitenkaan ihan näin selvä? No, se on just se kiinnostava kysymys. Monet myöhemmät tutkijat, kuten vaikka Erik Holmyard tai jungilainen Marie-Louise von Franz, ovat painottaneet, että tämä jako on ehkä vähän keinotekoinen. Ajaa. Joo, heidän mukaansa alkemisteille itselleen se laboratoriotyö ja se henkinen muutosprosessi olivat usein ihan täysin kietoutuneita toisiinsa. Ei voinut olla yhtä ilman toista, tavallaan. Okei, eli ne kulki käsi kädessä. Just niin. Ja se onkin yksi avain alkemian ymmärtämiseen. Se ei ollut pelkkää kemiaa, eikä pelkkää mystiikkaa, vaan jotain siltä väliltä. Tai molempia yhtä aikaa. Eli se kullan tekeminen saattoikin olla symboli sille sisäiselle muutokselle. Tai toisinpäin, että henkinen harjoitus auttoi siinä käytännön työssä. Juuri näin se usein tulkitaan. Tosi kiehtova ajatus. Ja tämä monitulkintaisuus alkaa jo itse sanasta alkemia, eikö niin? Mistä se nimi oikein tulee? Kyllä, jos se nimi itsessään avaa ovia. Se tulee arabian sanasta alkimiaa. Okei. Mutta sen takana on kreikkan hoimia. Ja tässä kohtaa jäljet vie, vähän moneen suuntaan. Ehkä se viittaa metallien sulattamiseen, sanan huuma. Selvä. Tai johonkin mystiseen kirjaan nimeltä Khemeu. Mutta ehkä kiehtovin teoria yhdistää sen muinaisen Egyptin nimeen Kheme. Musta maa. Juuri se, musta maa. Se viittaa Niilin hedelmälliseen lietemahan, jota pidettiin kullan ja viisauden lähteenä. Eli alkemia voisi tarkoittaa jotain tyyliin Egyptin taitoa tai mustan maan tiedettä. 4 vuosituhatta, 3 mannerta, aikamoinen kaari. Lähteestemme mainitsee 3 pääsuuntausta, kiinalainen, intialainen ja länsimainen. Joo. Kehittyivätkö ne ihan erillään vai oliko niillä jotain yhteisiä juuria? Se taitaa olla edelleen vähän auki. Niin se taitaa olla.
sitä ei ihan varmaksi tiedetä. Mutta keskitytään nyt tähän meitä lähimpään, eli länsimaiseen alkemiaan. Minne sen juuret meidät vievät? Yleensä ne jäljet viedään antiikin Egyptiin, tai tarkemmin sanottuna hellenistiseen Aleksandriaan. Aleksandriaan. Joo, se oli aikansa todellinen sulatusuuni. Siellä egyptiläinen metallien käsittelytaito ja uskonnollinen mystiikka kohtasivat kreikkalaisen filosofian, Platonin, stoalaisten ja muiden ajatukset. Ja varmaan muitakin vaikutteita. Kyllä, siellä sekoittuivat myös varhaiskristilliset ja gnostilaiset virtaukset. Tämä kaikki loi pohjan sille, mitä me nykyään kutsumme länsimaiseksi alkemiaksi. Ja ilmeisesti ne varhaiset tekstit eivät aina olleet ihan sitä, miltä ne näyttivät. Puhutaan pseudoepigrafiasta. Juuri niin. Tosi monet varhaiset alkemistiset kirjoitukset laitettiin kuuluisien hahmojen nimiin, Mooseksen, Salomonin, jopa Kleopatran. Ihan oikeesti. Joo. Näin annettiin niille lisää painoarvoa, vaikka todelliset kirjoittajat olivatkin usein tuntemattomia. Kreikkalaiset itse puhuivat usein taidosta tai tiedosta, ja siihen liitettiin sanoja kuten mystinen, pyhä tai jumalallinen. Ja yksi nimi nousee aina esiin. Hermes Trismegistus. 3 suuri Hermes. Kuka hän oli ja miksi hän oli niin tärkeä? No Hermes Trismegistus on tosi kiehtova puolimyyttinen hahmo. Hänessä yhdistyvät kreikkalainen Hermes-jumala ja egyptiläinen viisauden jumala Thot. Okei, eli synkretismia. Juuri sitä. Ja hänen niminsä laitettu kirjallisuus, hermetika ja erityisesti yksi tosi lyhyt arvoituksellinen teksti nimeltä Smaragditaulu, Tabula Smaragdina, ne olivat aivan keskeisiä länsimaiselle alkemialle vuosisatojen ajan. Se smaragditaulu. Joo, sen uskottiin sisältävän universumin salaisuudet ihan ytimekkäässä muodossa. Erityisesti sen kuuluisa lause niin ylhäällä kuin alhaalla, as above so below, toimi ohjenuorana tosi monille. Mutta kaikki ei ollut pelkkää filosofiaa ja mystiikkaa. On löydetty esimerkiksi Tukholman ja Leidenin papyrrykset noin 200-300-luvuilta. Ne on ihan käytännön reseptejä. Mitä niissä neuvotaan? No, miten vaikka värjätä kankaita purppuraksi tai valmistaa väärennettyjä jalokiliä? Niissä ei vielä ole sitä syvällistä henkistä ulottuvuutta. Eli aika käytännönläheistä. Kyllä. Ja filosofisena pohjana toimi pitkälti Aristoteleesen kehittämä oppi 4 alkuaineesta, maa, ilma, vesi ja tuli, ja niiden ominaisuuksista, kuuma, kylmä, kuiva, kostea. Ne klassiset alkuaineet. Juuri ne. Mutta ne eivät olleet alkuaineita siinä mielessä kuin me ne ymmärrämme, vaan enemmänkin materian perustiloja tai laatuja. Okei. No, Rooman valtakunnan luhistuttua Euroopassa koitti vähän hiljaisempi aika, mutta alkemia ei kuitenkaan kadonnut mihinkään. Se siirtyi ja kukoisti islamilaisessa maailmassa, eikö vain? Kyllä, juuri näin. 700-luvulta eteenpäin islamilaiset oppineet käänsivät kreikkalaisia tekstejä arabiaksi ja kehittivät alkemiaa eteenpäin. Itse asiassa tosi suuri osa antiikin alkemistisesta tiedosta säilyi meille juuri näiden arabiankielisten käännösten kautta. Ja yksi nimi tuntuu nousevan tässä yhteydessä usein esiin, Jaber ibn Hayyan, tai lännessä Geber. Mitä uutta hän toi alkemiaan? Jaber oli todella merkittävä hahmo. Hänen lähestymistapansa oli paljon systemaattisempi ja kokeileisempi kuin aiempien. Kokeileisempi? Joo. Hän kehitti teoriaa metallien koostumuksesta. Siinä oli mukana ne 4 Aristotelesta peruslaatua kuuma, kylmä, kuiva, kostea ja lisäksi 2 periaatetta, rikki, joka edusti palamisen periaatetta ja elohopea, joka edusti metallisuutta. Rikki ja elohopea. Kyllä. Ja hän uskoi, että muuttamalla näiden suhteita metallissa voitaisiin saada aikaan transmutaatio, eli metallin muuttuminen toiseksi. Aivan. Jaberilla oli myös aika monimutkaisia numerologisia teorioita ja jopa ajatuksia siitä, että aine koostuisi pienistä hiukkasista. Ja hänen kunnianhimoisin päämääränsä oli takviin, eli elämän keinotekoinen luominen laboratoriossa. Elämän luominen laboratoriossa, se kuulostaa kyllä melkein tietesfiktiolta siihen aikaan. Miten vakavasti tällaisiin tavoitteisiin ylipäätään suhtauduttiin? Se on hyvä pointti. Vaikka Jaberin kaltaiset hahmot veivätkin alkemiaa eteenpäin,
Kaikki eivät suinkaan uskoneet transmutaation mahdollisuuteen. Monet kuuluisat islamilaiset filosofit ja tieteenmiehet, kuten Al-Kindus, Avicenna ja myöhemmin Ibn Khaldun, kritisoivat sitä ajatusta. Eli epäilijöitä riitti silloinkin. Kyllä, he pitivät sitä mahdottomana tai jopa harhaoppisena. Eli keskustelu ja kritiikki kuuluivat asiaan jo silloin. Ja sitten tämä kaikki tieto alkoi valua takaisin Eurooppaan. Juuri näin, erityisesti 11-luvulta alkaen. Käännöstyön keskuksissa, kuten Espanjan Toledossa, tehtiin paljon töitä. Toledo oli tärkeä paikka. Joo, erittäin tärkeä. Kääntäjät, kuten Robert Chesteriläinen ja Gerard Cremonalainen, käänsivät arabiankielisiä tekstejä latinaksi. Ja samalla Eurooppaan tulivat uudet käsitteet, kuten alkoholi ja eliksiiri. Eli ne sanat tulevat sieltä. Kyllä. Ja tämä tapahtui samaan aikaan, kun teologit kuten Anselm Canterburylainen ja Petrus Abelardus olivat jo tavallaan raivanneet tietä järjen ja uskon yhdistämiselle. Se loi otollisempaa maaperää myös alkemian kaltaisen luonnonfilosofian hyväksymiselle. Ja keskiajalla Euroopassa löytyi sitten oppineita, jotka innostuivat tästä tiedosta. Kyllä löytyi. 1200-luvulla esimerkiksi Albertus Magnus ja Roger Bacon olivat tärkeitä hahmoja. He yrittivät sovittaa alkemiaa aristoteliseen maailmankuvaan. Roger Bacon, se munkki. Joo, Francis Guy Muukki. Hän näki alkemiassa jopa teologista merkitystä, keino ymmärtää Jumalan luomistyötä ja edistää ihmiskunnan hyvinvointia. Pian ilmestyy myös erittäin vaikutusvaltainen teos Summa Perfectiones. Mikä se oli? Se laitettiin Geberin nimiin, vaikka todennäköisesti sen kirjoitti joku eurooppalainen myöhemmin. Mutta se oli selkeä ja käytännöllinen opas, josta tuli alkemian perusteos sadoiksi vuosiksi. Tosi tärkeä kirja. Mutta alkemian maine ei tainnut olla pelkkää päivänpaistetta keskiajallakaan. Mainitsit ne kriitikot islamilaisessa maailmassa. Ei suinkaan ollut. 1300-luvulla kritiikkiä ja epäilykset lisääntyivät Euroopassakin. Kirjailijat kuten Dante ja Chaucer pilkkasivat alkemisteja teoksissaan. Oikein kirjallisuudessa asti. Joo. Ja paavi Johannes 25. kielsi alkemian harjoittamisen, vedoten huijauksiin ja väärennettyyn rahaan. Jotkut, kuten inkvisiittori Nicolas Eymerich, yhdistivät sen jopa noituuteen ja demonien palvontaan. Aika kovia syytöksiä. Kyllä. Englannissa kuningas Henrik IV kielsi metallien monistamisen eli keinotekoisen valmistamisen ihan lailla. Silti alkemia eli ja kehittyi ja sai yhä enemmän myös kristillisiä tulkintoja, kuten Petrus Bonuksen töissä näkyy. Sitten tultiin renessanssiin ja tapahtui taas joku käänne. Kyllä. Renessanssin myötä kiinnostus antiikin lähteisiin heräsi uudelleen. Erityisesti ne hermettiset ja uusplatoniset tekstit. Marsilio Ficinon käännökset olivat tärkeitä tässä. Mitä se tarkoitti alkemialle? Se antoi uutta virtaa ja synnytti erilaisia painotuksia. Toiset keskittyivät lääkkeiden valmistukseen, sitä kutsuttiin iatrokemiaksi. Toiset taas sen okkultisiin ja maagisiin puoliin. Ja jotkut näkivät siinä ihan liiketoimintamahdollisuuksia. Monenlaista porukkaa siis. Joo. Saksalainen Heinrich Cornelius Agrippa oli keskeinen hahmo, joka yhdisti alkemiaa kabalaan ja magiaan kuuluisassa teoksessaan De occulta philosophia. Ja sitten astui kuvaan Paracelsus, joka tuntuu olevan aika käänteentekevä hahmo tässä tarinassa. Todellakin. Sveitsiläinen Paracelsus, hän todella mullisti kentän. Hän siirsi sen painopisteen kullan valmistuksesta lääkkeiden kehittämiseen. Eli fokus muuttui. Kyllä. Hänelle alkemia oli ennen kaikkea keino valmistaa tehokkaita lääkkeitä mineraaleista ja kemikaaleista. Hän korosti sitä ihmisen, mikrokosmoksen ja ympäröivän luonnon, makrokosmoksen välistä vastaavuutta ja harmoniaa. Mikrokosmus ja makrokosmos. Valmistetulla lääkkeellä se tasapaino voitiin palauttaa. Hänen maineensa oli toki ristiriitainen jo oman aikanaan. Häntä pidettiin aikamoisena kapinallisena ja riitelijänäkin. Kuulostaa siltä, että alkemistit eivät olleet vain kammioissaan piilottelevia mystikoita, vaan heillä oli myös ihan oikeita töitä ja rooleja yhteiskunnassa. Kyllä vain. Moni alkemisteja palkattiin hoveihin ja kaivoksiin asiantuntijoiksi ja neuvontajiksi. Esimerkiksi keisari Rudolf II Praahassa hän tunnetusti suosi alkemisteja.
Niin Prahassa oli se kultainen kuja ja muut. Juuri niin. Samoin Skotlannin kuningas Jaakko IV. Toki huijareitakin oli liikkeellä edelleen, se on selvä. Ja on tosi tärkeää muistaa, että se raja alkemian ja orastavan kemian välillä oli todella häilyvä siihen aikaan. Eli ei ollut selkeää jakoa. Ei oikeastaan. Monet tieteen historian suurmiehet, kuten tähtitieteilijä Tycho Brahe, kemian pioneeri Robert Boyle ja jopa Isaac Newton. Hetkinen. Isaac Newton, se sama Newton, joka keksi painovoimalain ja mullisti fysiikan, oikeasti? Juuri hän. On itse asiassa arvioitu, että Newton kirjoitti elämänsä aikana enemmän tekstiä alkemiasta kuin fysiikasta tai optiikasta yhteensä. Uskomatonta. Joo, hänen alkemistiset muistiinpanonsa ovat ihan valkavat. Tämä kertoo siitä, miten vakavasti otettavana ja tärkeänä tutkimusalana alkemia pidettiin vielä 1600-luvulla jopa kaikkein terävimpien mielien parissa. Mutta sitten jotain muuttui. Miten alkemiasta tuli lopulta se vähän, hämäräperäinen ja epätieteellinen juttu, jona me sen usein nykyään miellämme? Se siirtymä tapahtui vähitellen 1700-luvulla, kun moderni tiede ja erityisesti kemia alkoivat kehittyä nopeasti. Tuli uudet menetelmät. Juuri niin. Uusi tiede painotti tarkkaa mittaamista, kvantitatiivisia kokeita ja teorioiden testaamista. Menetelmiä, jotka olivat usein vieraita alkemian perinteisemmille, laadullisille ja symbolisille lähestymistavoille. Ero kasvoi. Kyllä. Vähitellen ehkä noin vuodesta 1720 eteenpäin termit alkemia ja kemia eriytyivät selvästi toisistaan. Alkemia alettiin nähdä vanhentuneena, epätieteellisenä ja jopa huijaukseen perustuvana. Mutta ilmeisesti tarina ei päättynyt siihenkään. Alkemien idea jäi kuitenkin elämään, mutta ehkä eri muodossa. Juuri näin. Vaikka alkemia tieteenä kuihtui pois, se koki uuden tulemisen 1800-luvun okkulttisessa heräämisessä. Okkultismi kiinnostui siitä. Kyllä. Kirjoittajat kuten Marianne Atwood ja Ethan Allen Hitchcock alkoivat tulkita niitä vanhoja alkemistisia tekstejä puhtaasti allegorisesti. Heidän mukaansa ne eivät koskaan olleetkaan ohjeita metallien muuntamiseen, Vai mitä sitten? vaan vertauskuvia ihmisen henkisestä transformaatiasta ja itseoivalluksesta. Ahaa, eli täysin sisäinen prosessi. Niin he sen tulkitsivat. Ja tämä henkinen tulkinta sai sitten vielä lisää syvyyttä 1900-luvulla psykologian kautta. Kuulostaa tutulta. Kyllä, sveitsiläinen psykologi Carl Gustav Jung. Hän löysi alkemian symboleista ja prosesseista hämmästyttävän tarkkoja vastaavuuksia sille, mitä hän kutsui individuaatioprosessiksi. Individuaatio. Joo, eli ihmisen psyykkiseksi matkaksi kohti eheyttä ja kokonaisuutta. Jungille alkemian symbolit, kuten se viisasten kivi, tai vastakohtien yhdistyminen, konjunktio, tai sen suuren työn vaiheet. Ne kuvasivat mielen prosesseja. Juuri niin. Ne kuvasivat tiedostamattoman arkkityyppejä ja sitä monimutkaista prosessia, jossa ihminen kohtaa varjonsa ja integroi psyykkensä eri puolia. Tosi syvällinen yhteys. Palataan vielä hetkeksi niihin ydinkäsitteisiin. Mainitsit sen magnum opuksen, suuren työn. Millainen prosessi se oli? Voitko avata sitä vähän? Joo, sitä kuvattiin usein 4 päävaiheen kautta, jotka symboloitiin väreillä. Ihan ensimmäisenä tuli nigredo, mustuminen. Musta. Kyllä. Se edusti kaaosta, alkuainesten hajottamista, kuolemaa ja pimeyttä, ikään kuin se lähtötilanne, mistä lähdetään liikkeelle. Sitten seurasi albedo, valkeneminen. Valkoinen. Joo, puhdistuminen kuin kuun valo pimeyden jälkeen. 3. vaihe oli zitrinitas, keltaneminen. Keltainen. Auringon nousu, tietoisuuden ja valon lisääntyminen. Ja lopulta rubedo, punastuminen. Punainen. Täydellistyminen, auringon kuuma hehku. Viisasten kiven synty ja vastakohtien lopullinen yhdistyminen siinä. Aika runollisia kuvauksia. Niin ovat. Ja se viisasten kivi itsessään se ei siis ollut mikään ihan tavallinen kivi, vaan jotain paljon symbolisempaa. Juuri niin. Toki se liitettiin konkreettisesti kullan valmistukseen ja siihen elämän eliksiiriin. Mutta syvemmässä, henkisessä mielessä se edusti sitä täydellistymisen tilaa, tai sitä avainta, joka mahdollisti transformaation. Millaisen transformaation? No, siirtymisen epätäydellisestä täydelliseen,
tietämättömyydestä valaistumiseen, kuolevaisuudesta kuolemattomuuteen, ainakin symbolisesti. Kuten eräs 1700-luvun kirjoittaja Theodor Henry de Tschudi osuvasti sanoi, alkemistien tavoittelema kulta ja hopea eivät olleet tavallisia kuolleita metalleja, vaan ne olivat täynnä elämää. Vaikuttavaa. Olemme puhuneet nyt monista miespuolisista alkemisteista, Jaber, Paracelsus, Newton, mutta oliko naisia mukana tässä taidossa? Lähteet tuntuvat usein keskittyvän miehiin. Kyllä, naisia oli ehdottomasti mukana alusta asti, vaikka heidän jäljittämisensä onkin usein vaikeampaa, nimettömien tekstien ja pseudonyymien takia. Mutta nimiä tiedetään. Joo. Yksi varmaisimmista ja tunnetuimmista on Maria Juutalainen. Hän eli luultavasti joskus ensimmäisinä vuosisatoina jälkeen ajanlaskun alun. Mitä hän teki? Hänen ansiokseen luetaan usein tärkeiden laboratoriovälineiden keksiminen tai parantaminen, kuten vesihaude, joka tunnetaan ranskaksi edelleen nimellä Bain-Marie, Marian kylpy. Ai se tulee hänestä. Ilmeisesti, sekä erilaiset tislauslaitteet, kuten kerotakis ja tribikos. Myös Kleopatra-alkemisti, joka ei siis ollut se kuuluisa kuningatar, ja Zosimoksen sisar Theosebia mainitaan varhaisissa kreikkalaisissa teksteissä. Entä myöhemmin, keskiaikalla ja renessanssin aikaan, löytyykö sieltä naisia? Ehdottomasti löytyy. Esimerkiksi renessanssin Italiassa Caterina Sforza. Hän oli Forlin ja Imolan vaikutusvaltainen hallitsija, mutta myös tunnettu alkemisti ja apteekkari. Kuulostaa mielenkiintoiselta yhdistelmältä. Niin oli. Hänellä oli oma laboratorio ja kasvitieteellinen puutarha, ja hänen reseptikirjansa Experimenti sisältää yli 400 ohjetta, aina kosmetiikasta ja lääkkeistä alkemistisiin kukeisiin. Siellä on jopa ohjeita viisasten kiven valmistamiseksi. Uskomatonta. Myös muut aatelisnaiset, kuten Ranskan kuningatar Catherine de Medici tai Mantuan markiisitar Isabella d'Este, olivat tunnetusti kiinnostuneita alkemiasta. He käyttivät sitä esimerkiksi parfyymien ja lääkkeiden valmistukseen. Eli se oli osa sitä hovielämääkin. Tavallaan joo. Ja yksi renessanssiajan salaisuuksien kirja, I Secreti della Signora Isabella Cortese, laitettiin naisen nimiin. Tosin on vähän epäilty, että markkinointisyystä sen takana saattoi olla mieskirjoittaja. Ahaa, okei. Mutta joka tapauksessa se osoittaa, että naiset yhdistettiin tähän tietoon. Ja sitten 1800-luvulla mainitsit sen Mary Ann Atwoodin, joka edusti jo sitä uutta puhtaasti henkistä tulkintaa. Eli naiset ovat olleet mukana monissa rooleissa ja eri aikakausina. Kyllä, vaikka heidän historiansa onkin usein jäänyt vähän vähemmälle huomiolle. Mutta mitä tulee alkemian perintöön yleisemmin, vaikka se tieteellisenä käytäntönä väistikin modernin kemian tieltä, sen vaikutus on ollut yllättävän sitkeä. Millä tavalla? No, monet ihan perustavanlaatuiset laboratoriotekniikat, välineet ja jopa kemialliset termit ovat peräisin alkemistien työstä, ja kuten Paracelsuksen esimerkki osoittaa, sen vaikutus lääketieteen kehitykseen oli todella merkittävä. Ja se symbolinen puoli elää vahvana edelleen. Jungin psykologia on tietysti yksi selvä esimerkki, ja sitä kautta alkemian symboliikkaa käytetään yhä terapiassa ja itsetutkiskelussa. Just niin. Auttamaan ihmisiä ymmärtämään omaa sisäistä maailmaansa. Puhumattakaan siitä, miten alkemia kummittelee jatkuvasti kirjallisuudessa. Aina Shakespearestä, Paulo Coelhon Alkemistiin tai J.K. Rowlingin Harry Pottereihin. Joo, Potterissa viisasten kivi on ihan keskiössä. Niinpä. Ja fantasiassa vaikkapa siinä suositussa japanilaisessa Full Metal Alchemist-sarjassa. Ja kuvataiteessa ja musiikissakin. Se on kaikkialla, kun alkaa katsoa. Kyllä. Ja onhan siinä vielä sellainen pieni ironinen jälkikirjoitus tieteenkin näkökulmasta. Niin. Se alkuperäinen, ihan konkreettinen tavoite kullan valmistustransmutaatiolla on nykyfysiikan keinoin periaatteessa mahdollista. Hiukkaskiihdyttimissä. Ai oikeasti voi tehdä kultaa? No, periaatteessa atomeja voidaan muuttaa toisiksi. Se ei tietenkään tapahdu kemiallisesti eikä ole taloudellisesti mitenkään järkevää. Mutta se osoittaa, että se ajatus aineen muuntumisesta toiseksi ei ollutkaan lopulta ihan täysin tuulesta temmattu. Aika jännä juttu. Eli kun kaiken vetää yhteen, alkemia on todellakin paljon enemmän kuin vain se epäonnistunut yritys tehdä kultaa. Paljon enemmän. Se on ikivanha,
uskomattoman rikas ja monimuotoinen perinne, jossa tiede, filosofia, taide ja syvä henkisyys kietoutuvat yhteen. Aivan. Se kertoo lopulta tarinaa ihmisen ikuisesta halusta ymmärtää maailmankaikkeutta ja omaa paikkaansa siinä, ja siitä pyrkimyksestä kohti muutoksesta, kasvua ja jonkinlaista täydellisyyttä. Sen vaiheerikas historia ja sitkeä perintö eri muodoissaan osoittavat, miten perustavanlaatuisia nämä transformaation ja sen piilevän arvon löytämisen teemat ovat meille ihmisille. Ja kulttuureillemme. Ja ehkä juuri se jättääkin sinulle pohdittavaa. Missä muodossa ne alkemian perusideat, se muuntuminen, puhdistuminen, arvokkaan löytäminen jostakin näennäisen arvottomasta, elävät meidän maailmassamme tänään? Kenties ne ovat läsnä ihan arkisissa pyrkimyksissämme kehittää itseämme, oppia uutta tai parantaa vaikka elinolojamme. Tai ehkä ne näkyvät suurissa unelmissamme paremmasta tulevaisuudesta, yrityksissä ratkaista maailman ongelmia. Hyvä kysymys. Niinpä. Millaista kultaa sinä etsit omassa elämässäsi juuri nyt? Kiitos, kun lähdit mukaan tälle tutkimusmatkalle alkemian kiehtovaan ja aika monimutkaiseen maailmaan.